kiltaa nimeltä Full House. Homma pyöri hyvin ja meno oli pirun baum. Seuraavana päivänä mikroskilta liidu vittu. Angst oli naurus tuolilta tippu. Jotkut angstas alkoi myydä akkojaan. Kyyneleet kun eivät passaneet rahojaan. Ja hyvinhän meillä menee kun on DK-lauma. Kussas Minions, FC Evo Trauma. Unos tuossa Restodris Pone. Full House vipe. Menee pää mulla kipeeks kun tornado pyyhkii. Ja jengin netit jäätyy Full House vipe. Taitaa hosti tulla kipeeks ja raidi päättyy. Ja porukka hurraa ja taputtaa. Kerran lähetti vieraamaan SSC. Eihän se hyvin me kun Full House repäsee. Talo täynnä evotusta. Se tuottaa hostille tuskaa. Taitaapa pikkusen kuumetta pukkaa. Ja siihen se raidi jää. No joskus toisena päivänä pari tuntia vittu kesti päästä trassin läpi. Sit lopultakin päästiin ite lurkeriin käsiksi. Ja näinhän siinä kävi. 0,1%. Kylpä nousee uuteen potenssiin, mun otasso lisääntyy rommikolassa. 0,01%. Kylpä nousee uuteen potenssiin, mun otasso lisääntyy rommikolassa. No niinhän siinä kävi. Tästä siirrytäänkin sitten peruskaran runille. Porukka jää kun ois jäänyt vittu talviunille. Kussas Ois paras killan nimi. Vipeillessä vois sitten ime oma pili. Hausin tyttöt rakastaa prinssiä. Ja jaksa vippe siellä vaikka saisi munaa Irlissä se on GLHF. Meikä lähtee kaljalle. Eihän niitä hiluja vittu mihinkään tartte. Full House vipe. Menee pää mulla kipeiksi kun tornado pyyhkii. Ja jengin netit jäätyy Full House vipe. Taitaa hosti tulla kipeiksi ja raidi päättyy. Ja porukka hurraa ja taputtaa.